Olen Isra, ensimmäistä vuotta sairaanhoitajaopinnoissa Hyvinkään kampukselta. Lähihoitajaopintojen aikana huomasin, että sairaanhoitajalle ja lähihoitajalle on paljon enemmän mahdollisuuksia työskennellä eri aloilla. Ja ihastuin hoitoalan laajuuteen ja työhön. Lähihoitajan sairaanhoitoon ja huolenpiton jakson harjoittelun toteutin akuuttiosastolla ja kaikki työkaverit, henkilökunta kannusti mut tosi paljon jatkaan opintoja sairaanhoitajaksi. Sillä kannustuksella hain sitten sairaanhoitajaksi ja pääsin heti jatkamaan. Ylipäätään korkeakoulun opinnot on pelottanut, mutta laureassa aloittaessani myös tuli tosi paljon informaatiota ja tietoa. Ja oli semmoinen tunne, että pärjäänkö, mutta aivan ihanat opettajat ja henkilökuntaa, että on saanut tosi paljon tukea ja helposti saatavilla. Ja myös oma ryhmä on ollut aivan ihanaa. Mä oon oikeasti totenut sen, että mä oon tosi onnekas, että mä oon täällä. Tää on oikeasti tosi ihanat opettajat. Se antaa tosi paljon motivaatiota, miten opettaja kohtelee opiskelijaa. Opintoissa on ollut tosi paljon apua ja hyötyä siitä, että on lähihoitajatausta. Et se on helpottanut tosi paljon, että on tutut termit ja tutut aiheet. Ja helppo jatkaa siitä sitten. Hyvän sairaanhoitajalla pitää olla hyvät empatiakykyt ja hyvät vuorovaikutustaidot, koska se on ala, missä ei ole tilaa ennakkoluulolle. Tykkään hoitajan työstä eniten siitä, kun ratkaistaan vaikeita tilanteita, päästään hoitoa toteuttamaan onnistuneesti. Suurin osa haastavista tilanteista pystyy ratkaamaan ihan vaan empatialla ja hyvällä vuorovaikutustaidolla. Ihmiset tarvitsevat vain apua ja ymmärrystä. Haluaisin valmistuttuani olla yhtä hyvä hoitaja, joita olen ihaillut, joilla on ollut hyvä ammattitaito ja hyvät vuorovaikutustaidot. Ja sen takia opiskelen täällä.